Lähtö aloittaa tuota 65 Perinon ryhmä elämin verisille 1609 metriä poissa myrt 8 Kallela Deposit ja 12 Osmo Kosmossa. Loppo tuota 65 spelet se första avdelning linje loppo för varmluden kahdestar 609 meter struken murotta Kallela Deposit okko tol Osmo Kosmos. Starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään ja 4 Fancy Candy vauhdilla liikkeelle. 1 Star Martini sisärällä pyrkii puolustamaan johtopaikkaa, mutta ei pysty. Siihen pääsee kuitenkin poikkaamaan saman tien toiselle radalle ja saman tien kyselemään kärkipaikkaa numerota 4 Fancy Candy. Kovat oli ensimmäiset tämän 100 metrit ja nyt vauhti selkeästi rauhoittuu, kun 1 Star Martini saa suosiolla johtopaikan. 4 Fancy Candy seuraa johtavaa. 2 Ravid France ravaa kolmannessa sisällä, ollaan kaartumassa etusuoralle. 3 Elvis Duo tulee toista rataa ensimmäisenä Toto 65. Avausta mennään ja avauspuolikassa kelotetaan suursuosikin tahtiin aikaan 11,5. Lähdetään viimeiselle kierrokselle 4 sisällä 10 Melby Vagabond, toisessa ulkona 6 Milstone Slissom, 3 ulkona 11 Moonlight Cloud, 4 ulkona 5 Annabella. Tallikaaretta kaarrutaan ja 1 Star Martini jatkaa kärkipaikalla, sen takana 4 Fancy Candy, 2 Rave de France, 3 sisällä 4 sisällä 10 Melby Vagabond, 5 sisällä 9 Nepaldi Nymfa ja sisällä viimeisenä 7 Volume Hossa. Kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle, 1 Star Martini jatkaa kärkipaikalla, sen vauhdissa pysyy 4 Fancy Candy ja 1000 metrin väliaika on mielenkiintoinen, se on 14,0. 16.5 mentiin toinen puolikas ja lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 1 Star Martini johtaa, 4 Fancy Candy seuraa. Kolmatta etenee 6 Milstone Slissom, niin se tulee toista rataa ensimmäisenä. Tulee numeron 2 Ravide France rinnalle, joka on kolmas sisällä. 300 metriä matkaa maalin ja 1 Star Martini vaan lisää kärjessä vauhtia. Sen vanavedessä pysyy 4 Fancy Candy. Sitten on jo 5 metriä rakoa numeron 2 Ravide France ja kaadutaan loppusuoralle ja suosikki 1 Star Martini johtaa. 4 Fancy Candy on aivan kannolla, mutta alkaa pudota kyydistä, kun 100 metriä matkaa maaliin. Ja 1 Star Martini on pelaajien luottamuksen arvoinen. Selkeä ykkönen, yhtä selvä kakkonen, 4 Fancy Candy. 2 Ravi de France, tsemppaa kolmanneksi. Ykkönen on 1 Star Martini. Viimeiset 500 metriä, 10-0. Sista Femmundramenter, Tiju, 0. Seuraavan lähdön 3 esittelyyn 10 minuuttia. Tiju minuuttia Artille Filering Lop 3. Ensimmäisen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero, korjaan lähdön 2 voittajaksi tietenkin vahvistetaan numero 1 Star Martini. Voitto tulos 12-8. Star Martini odotetusti oli paras 65 peli avauskohteessa. Mika Forssu, kuvaile vielä kertauksen vuoksi noita ensimmäisen puolikkaan tapahtumia. Menikö kaikki siinä juuri niin sujuvasti kuin voi? No se meni just sillä lailla, kun mä kuvittelinkin, että Harrin hevonen on, se on ihan äärinopea niille ekoille askeleille ja ei siinä ollut niin kuin sananjakoa eikä jalanjakoa, mutta niin kuin mä ajattelin, niin että ladataan vaan mekin siitä niin kovaa kuin kintusta pääsee, niin me varmaan ollaan sitten toisiksi nopeimpia ja niin sitä pääsi sitten helposti nousee toisella ja
Harri luovutti kyllä sitten heti sovinnolla. Ensimmäisen puolikkaan väliaika taisi olla jotakin sellaista kuin 11. Onko se kuinka reipasta tälle hevoselle, mutta kuitenkin näihin olosuhteisiin? No on se tähän tietysti tähän pikku viimaan ja pikku pakkaseen, mutta toi rata on huippunopea tänään, että sen tiimoilta se ei ollut kauhean kovaa, että tuossa lopussa melkein tultiin yhtä kovaa sitten toi viimeinen suora. Niin se olisi ollut sitten seuraava kysymys, että kun ei siinä lopussakaan kauhean hiljaista hölkkää päästelty, oliko siinä minkämoinen tunne itsellä ohissa, kuinka paljon sieltä olisi vielä irronnut, jos Fancy Candy olisi innostunut haastamaan? No se on se kiva tunne, kun ei tiedä kuinka paljon siellä oli varaa, mutta sitä oli. Paljon joka tapauksessa ja riittävästi, se on tärkeintä. Onnittelut. Kiitos. Lähdön kaksi voittaja on suuri suosikki numero 1 Star Martini. Tarja Perälä ja Salojen Saaret ovat Star Martinin kasvattajat. Rack Team Oy Tampereelta omistaa. Markku Nieminen valmentaa ja Mika Fors oli ohjaksissa. 12.8 voittotulos. Lämpimät onnittelut. Voittajaa seremoniapaikalla onnittelemassa Aleksis Kivi-veljet.